Ted Apter, tervetuloa Porvari TV:n haastatteluun. Olet toiminut syyskuun alusta Petri Sarvamaan harjoittelijana Euroopan parlamentissa. Millainen paikka se on ollut töissä? Kyllä se on tosi hieno paikka ja mä oon pitänyt tosi paljon. Oppimiskäyrä on tosi korkealla. Joka ikinen päivä on tosi erilainen. Tänne on tosi pitkiä päiviä. Siellä on ehkä ensimmäisiä ajatuksia, mitä on herättänyt, ollut se, että Suomi on yhden totuuden maa. Ja Euroopan parlamentissa meillä on kaikki kommunisteista äärioikeistolaisia, jotka kutsuu toisiaan cocktaildinnereille myöskin. Että siellä on tavallaan niin kuin liikkumatilaa paljon enemmän. Ja se on ollut tosi kiva nähdä. Millaista yhteydenpitoa siellä on esimerkiksi kaikkien suomalaisryppien avustajien kesken tai suhteessa muihin? Siellä on vähän mepistä riippuen voi olla 2-3 avustajaa, jotka on siellä Brysselissä. Yhteydenpitoa pidetään paljon. Aika lailla meppien oma toiminta ohjautuu tai ehkä painottuu niihin valiokuntiin, missä heillä on oma paikka. Jolloin sitten taas ne avustajat tekee hirveän paljon niitä tiettyjä valiokuntia. Ja silloin on luontevaa, että suomalaiset jotenkin niin kuin liikuttaa tietoa, että mitkä on taustoja erilaisille asioille, että pystyy sitten miettimään omia kantoja johonkin toisiin valiokuntiin. Miten olet tutustunut muista maista, että tuleisiin harjoittelijoihin ja avustajiin? Tosi paljon. Siellä on joka torstai-iltapäivä sellainen harjoittelijoiden ilta. Huksiksi kutsutaan Luxemburg-klassi. Siellä on hirveän paljon iltatilaisuuksia, että yksittäiset mepit yleensä sponsoroi jotain tapahtumia. Mä oon ollut esimerkiksi sellaisessa Smart Cities -suunnitteluillassa, missä on ollut mukana Tanskan hallitusta kaupunkisuunnittelussa neuvova henkilö. Ja tämän tyyppiset henkilöt on sitten valmiit kutsumaan ison määrän ihmisiä aina iltaisin juttelemaan jostain asioista. Sitten on luontevia tilaisuuksia päästä vähän vapaammin keskustelemaan. Komissiolta tulee yleensä vaikuttavuuslaskelma erilaisiin lainsäädäntöehdotuksiin, että mitä tämä tarkoittaa käytännössä. Mutta se on aina hyvä saada niitä eri tietoja eri suunnista. Puhutaan sitten kansalaisjärjestöistä, ympäristöjärjestöistä, miten ne jotkut asiat aiheuttaa asioita jonkun tietyn teollisuuden henkilöstölle, miten yritykset näkee asioita, että saa mahdollisimman paljon tietoa ennen kuin tekee päätöksiä. Miten EU:n avoimuutta voitaisiin kaiken kaikkiaan kehittää? Mä luulen, että siinä on ehkä kyse siitä, että me tarvittaisiin enemmän yhteiseurooppalaista mediaa. Meillä ei tällä hetkellä ole sellaista yhteiseurooppalaista mediaa, mikä ainakaan Suomeen kovinkaan paljon välittyisi. Se voisi olla yksi tapa. Nyt me ollaan Lissabonin sopimuksen myötä eka kertaa käymässä eurovaalit, jossa komission puheenjohtajuutta varten yleiseurooppalaiset puolet nimeä kärkiehdokkaat. Mä toivon, että siinä tullaan järjestämään vaalipaneeleita, mitä sitten televisioitaisiin Euroopan laajuisesti ja laitettaisiin oikeasti niin koville, että mikä on esimerkiksi EPP, mihin kokoomus kuuluu ja miten nämä muut yleiseurooppalaiset puolueet on, niin millaisia kantoja heillä on asioihin. Oletko kokenut, että suomalainen media ei ole kaikessa pystynyt sitten aivan seuraamaan sitä ajantasaista tilannetta, mitä milloinkin kussakin asiassa on? Toi on hyvä kysymys. Oma henkilökohtainen mielipide, kyllä. Erilaiset suomalaiset mediatalot on vähentänyt itse asiassa ulkomaan kirjeenvaihtoja Brysselissä. Muistaakseni Ylellä on niin kuin Savon toimituksessa 26 toimittajaa. Ja suomalaisilla medioilla, mitä mä muistan niitä yhteensä, niin on 7 ulkomaan kirjeenvaihtoja Brysselissä. Jos me mietitään Brysselin vaikutusta suomalaiseen lainsäädäntöön, niin kyllä siellä tarvittaisiin enemmän toimittajia, jotka olisivat paikan päällä ja joilla olisi suhteet sitten niin kuin parlamentin toimijoihin, että ne ymmärtäisivät, mitä siellä oikeasti tapahtuu kulissien takana. Minkä tyyppistä yhteydenpitoa mepeitä on median kanssa? Vaihtelee mepeistä tosi paljon. Toiset on aktiivisempia kuin toiset. Ehkä siinä on niin kuin, se voi olla maakinkohtaiset erot voi olla suuria. Siinä on yksinkertaisesti mahdotonta tarjoa mitään yleispätevää vastausta tähän kysymykseen. Varmasti tietynlaista vastuullisuutta edellytetään myös kansalaisilta, että ottavat selvää asioista. Kyllä, mutta siis siinä on kansalaisilla on hirveän vaikea tehtävä, siihen pitää ikään kuin pureksia kaikki tietomassa. Että siihen tarvittaisiin kyllä enemmän toimittajia auttamaan siinä toisinpäin käännettynä, niin ainahan päätöksentekijöillä on tarve ja tietty velvollisuus tuoda niitä asioita esille. Et ehkä yksi kysymys, mikä nyt on herättänyt aikanaan paljon keskustelua, on ollut rikkidirektiivi, mikä on hyvä esimerkki siitä, miten niin kuin suomalaiset myöhästyisivät vaikuttamisesta. Et jotta just tämän tyyppiset asiat niin saataisiin keskusteltua mahdollisimman laajoilla eri sidosryhmillä, niin sitäkin varten tavallaan se, mistä puhuttiin aikaisemmin, että on erilaisia tahoja, jotka osallistuu päätöksentekoon tarjoamaan omaa tietotaitoa, niin se on tärkeää. Mitkä asiat ovat yllättäneet sinut Brysselissä? Suurin yllätys
on ollut oikeastaan se, että yksittäisellä MEPillä, vaikka heitä on tällä hetkellä 766 kappaletta, niin voi olla hirveän iso vaikutus etenkin oman valiokuntansa valmistelussa oleviin asioihin, jolloin kun siellä ei ihan samalla tavalla ole niin kuin ryhmäkuria, mitä meillä on kansallisessa parlamentissa, niin se, että mikä on liikkumatila, miten voi saada asioita aikaiseksi, jos on aktiivinen, jos on verkottunut hyvin, miten pystyy viemään viestejä. Mitä mieltä olet tästä jaosta kahteen päätoimipaikkaan, ikään kuin tästä Strasbourgian Delen mukana kuvioissa? Siitä on äänestetty useita kertoja. Ja käytännössä ainoastaan ranskalaiset on sitä mieltä, että pitäisi säilyttää Strasbourgia. Ei siinä nyt ole hirveän paljon niin kuin käytännön mieltä, että kerran kuussa pakataan kaikki ja lähdetään toiseen kaupunkiin pitää kokousta ja sitten tullaan takaisin. Miten näet Suomen asemoituneen osana Euroopan unionia toistaiseksi? Se on aika laaja kysymys. Me pystytään tuomaan meille tärkeitä kysymyksiä hyvin esillä. Olisi tärkeää, ettei me romuteta meidän mahdollisuuksia vaikuttaa asioihin olemalla liian kriittisiä jossain yksittäisissä asioissa. Et yksinkertaisesti siellä tulee paljon sellaista päätöksentekoa, missä meillä on tietty määrä mahdollisuuksia vaikuttaa. Ja sitten jos me lähdetään politikoimaan väärillä asioilla, niin se vie meidät liikkumatilaan niissä oikeasti merkittävissä asioissa. Kiitos haastattelusta. Kiitos paljon.